Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan. Happy birthday to Skoda, on ilo ajella sun kanssa. On hetki ystävien, on hetki rakkaitten, on hetki rakkautta, kun aja hyvällä autolla. Kuten muutkin hyvät autot on, Mersut ja muut, luottopelejä, tällä minä kruisaan, on mielissään. Ei ole koskaan jättänyt vielä tielle. On hetki rakkaitten ystävien, on hetki kultaisten toverien, näin kruisa taas kohdalla aina. Tällä teen mökille tai mihin vain. Skoda on hyvä luottopeli, kuten Mersut ja moni muut. Tämäkin auto ei jätä koskaan tielle, kun huoltaa. Auto on hyvä luottopeli. Toivottavasti ei tule mitään kovia korotuksia polttoaineisiin ja muihin. Että me autoilijat selvitään arjesta. Hyvää syntymäpäivää sulle rakas Skoda. Toivottaa meikäläinen. Metsän halki, onnen tie, olet ollut onnen tie. Mulle ollut on se onnen tie, kesäöisten retkie. Monta kertaa siihen tyttöni kanssa. Kulin loisteessa kultaisen kuun, pieni polku hänen mulle toi, aina hyviä päiviä. Hyvää syntymäpäivää, rakas Skoda. Ja hyvää terveyttä kaikille autorakentajille ympäri maailmaa. Kaikki autot on luottopelejä, ei jätä koskaan tielle, se on mun motto. Toivottavasti ei tule mitään ajoneuvoveroja ja korotuksia, että me autoilijat selvitään arjesta. Se on mun mottoni tänä päivänä. Muutenkin on liikaa verotusta. Kaikennäköisiä keksitään. Ei perheellisellä riitä dollareita taskussa, eli euroja. Sinne joutuu maksamaan tuplat ja jonne joutuvia maksuja. Monella on perheet sun muut. Se on mottoni, että kaikille jää vähän taloudellisesti vähän taskuukin. Hyvää tsemppiä kaikille kanssa autoille ja turvallisista kilometrejä. Toivottaa meikäläinen. Moi moi!